Oot täällä Street Geek Corso American Car Show 2023. Tästä lähtee. Henkka Kawasaki on täällä. Depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, funky as the doc went solo on that ass, but it's still the same. Long Beach is the spot where I serve my cane. Follow me, follow me, follow me, follow me, but don't lose your grip. 9 tris ain't the years there for me to fuck up shit. So I ain't holding nothing back, and motherfucker, I got 5 on the 20 sack. It's like that, and as a matter of fact, cause I never hesitate to put a nigga on his back. Yeah, so keep out the manuscript. You see that it's a must we drop gangsta. What's my motherfucking name? Yeah, yeah, yeah. Saadaan Autodude sponssi sitten. No tossahan sitä saadaan. Autodude ES. Hyvä. Autodude mainos. Ostakaa vielä pesuaineita meille. Ja hyvä ES. Kyllä. Mitä me mennään suorittaa? Ronaldo. Oh hell! Ai vittu! Manne pottu! 20 sekuntia. Mustaks! Sitten oli tuo Maksoi 5 € rapsastuksesta. Ei tos vitu selä. Tos selässä. Hyvä miettinen! Ai! Hyvä Samu! Samu ei! Ei anna 1 rundi vielä! Täällä ollaan poikien kanssa, Jollenkaan ja Iivorin kadulla. Misukisa. Mikä sulla on nyt fiilis, kun me ollaan 1 lavashow jo vedetty ja toka tehdään perjantaina kakkuna. Täällä katsotaan nyt tapista zoomi valitettavasti tietty näiden päin, mutta täällä on me Joiden kanssa. Hei hei. Ja Suomen kesä on tulossa. Kuka on odottaa kesää? Minä! Selkeästi. Ja tosiaan koreografia treenit aloitettiin eilen, mikä on ihan rajoitonta, että ne on saanut tämmöisen showman. Raiskari Henkka, kun vaan vitu. Turbo. Mennään syömään. Hei. Henkalla on nälkä. Henkka haluu syödä puolikkaan burgeri ilman majoneesia. Ei kun nuketi. Pyörikö turbiini? Henkka, kerro mitä nyt ollaan tekemässä. Ollaan syömässä Helsessä ja sain Kawasaki Green auton baby. Yes sir. Gavoilla on mätöt. Kawasaki voitti messi. Ja mä sain tupla ranskalaiset. Kilo. Ei vitus voittanut. Silloin pikku huulilla. En avustunut ainakin ruutilta. Ei niin ihan läpi. Ne mennään pari vuotta takas. Mielessä plääni ja vähissä mun varat. Ei mulla ollut muuta kuin mun bolsit mun sanat. Duuni mun repus ja sneakerit jalas, yeah. Ja sä pyysit mua jäämään. Hei mun on mentävä eteenpäin. Oon kasvanut täällä. Mut mä halun nähdä enemmän. Nykyään harvemmin kylillä, yhä harvemman järki päässä. Mäntä. Ja mäntä. Mäntä tossakin. Ite. Lopeta ite. Tällaisia vehkeitä täällä on esimerkiksi Kawasaki KX. No niin. Muuten ihan priima, mutta musta tankki puuttuu. Ja toi letku on kauhean. Joo, ja moottoritila vähän raippi. Ei saatana. Kyllä. Esimerkiksi tuo. No Iivari, mikä on sun mielipide? Tästä kotarista vai? Juu, kotarit. No ei jumalauta. Messuille tehdä.
rikkinäiset kahvat, eri väriset kahvat. Ei. Kliini. Toi ottaa silmään tuolla. Ai. Helvetin kliini. Yes sir, käppäri on gone. Ei tästä ole muuta sanottavaa kuin kliini. Joo, kliini. Todella hieno. Ruosteiset pultit ovat vieläkin pyörässä. Ai vittu, jalka palannut tohon noin. Muuten ihan mintti pyörä. Toi suoja voisi olla enemmän päässä. Joo, suoja on vähän vinossa. Jep. Ja mä oisin ite leikannut nää vielä. Mut Joo. muuten ihan jees, eipä tässä mitään muuta sanottavaa oo. Kahvojen... Nää laittaisin alemmas kahvojen kanssa, mutta ei voi mitään. Mintti mopo. Mä voin kans heittää. Onks kamera päällä? Vittu tää paska, vittu ruma hyvin saatana. Vittu teepalat, vittu paska. No niin, mikä? Tässä näin B-Nikon X-mopo. En tykkää yhtään. Holkit, Täältä löytyy vähän, kato täällä on kaaduttu. Virtalukko aivan ruosteessa. Tanko on vähän lähtenyt tosta noin. Ihan ok, en tiedä, karbon änkkä. Kato tuolta konetta. Hyi saatana, lohkot ihan paskaset. Että joo. Hyi vittu alkukäyrä. Kerro jotain tästä näin. Mä käyn, ettei oo kirjoittanut HP-sähköä, kun mielestä HP-sähköt oli, mut sitten ei ollutkaan, niin en tiedä, ei oo HP-sähköä. Hyvä, että sai kaveri kuitenkin pyörän lainaa, että se messu laittuu lamaan. Kerro tosta alkukäyrästä. Juu, vähän letku, paskanen letku tulee vähän. Vähän ruosteinen alkukäyrä, juu. Joo, ei tällaisia vehkeitä kyllä messuille. Juu, ei vitussa. Ei enää ikinä tämmöistä. Juu, vittu kato. Joo. Ehkä se oli siinä, niin me tietää mitä tää. Kaatopaikka. Seuraavaksi Luka Detsi. Kliini, mut kiksi vaihtasi. Toi on helvetin fiksu toi, kun se modas ton linkun tohon. Tää lattiakivi on vaan vitu kliini. Pukki on vähän. Joo, pukki on vähän, mut siis 70cc too fasti kliini. Ton laittasi silleen, että toi peittyy kokonaan. Ja sitten ai, ton vaihtaisi. Sitten täällä on noin letkut, ei kun vittu liittimet. Mut ihan kliini mopo tonne ehkä vaihtasi isompaa. Näin on. Joo, no ekaks maski ei oo kiinni tuolta alhaalta. Lörpähtää tolleen. Sitten... No ei mulla oikeastaan paljon muuta. Annahan mä tuun tähän. On tää nyt hienompi kuin mun. Musta tankki puuttuu, ihan kliinit tarrat kyllä. Sen mä tiedän, että tässä ei oo kilpiä. Ai, ei voi ajaa kadulla ajaa. Pytyn vois putsata. Alkukäyrä vähän sumee. Ihan kliini tälleen. Stefat vuotaa. Sitten tässä on Stuntfreaks nimi. Ai vittu, toi on liian kallis. On gone. Tää on läpinäkyvä. Ei Tää on aika no hieno. way. Kiillotettu tuo. Ei no way. Menee lähemmäs. Mut on ihan kliini. Overall onks hyvä ytsi? Oo, toi ihan näppärä, vähän on kateellinen. Hieno tuo käppärin puris. Ei Ai mikään Joo, vittu. nyt kyllä tekis meidän tilat tarrat. Itselle. Musta tankki puuttuu, mut ois clean as motherfucker. Juu, eli tästä ensinnäkin terveiset Teemulle Lahteen. Ihan näppärä pyörä on rakennettu, mutta tästä pientä kommenttia vois heittää. Täällä vähän on kaiken näköistä valaisuutta. Kyllä ainakin pimeällä näkee ajaa ja sitten maski on vähän tuollaisessa kulmassa, mutta muuta on kyllä saatanan näppärä peliä. Kyllä konehuone kiiltää. Jee, seuraavaksi Wasp-fanti. Leikkaisin tosta noin vähäsen. Etuvalo, tää on vittu tuning, noin menee heti rikki, sen vetäisin vittu. Tää tanko on vähän liian ylhäällä, mut muuten ihan jees. Konetila. Helvetin kliini konettila. Toi bensan suodatin ottaisin vittu messuajaksi. V-Force 3 on kliinit. Ja tälleen ihan overall kliini mopo. Jumalauta!